hei vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle ja aivan käsittämättömän ihanaa elokuuta kaikille. Tänään olisi vuorossa tosiaan elokuun kiviennuste ja miten älyttömän upea kuukausi meillä onkaan edessä. Eli tosiaan tämän kuukauden, tämän elokuun kiveksi kanavoitui tuolloin vuodenvaihteessa ihana kultaista energiasädehtivä sitriini. En tiedä pystynkö edes näyttämään tai ei taida edes näkyä tässä kunnolla tää kivi, mutta ainakin uutiskirjeeseen se tulee mukaan. Eli ihana tämmönen kellertävän kultaisen sädehtivä sitriinikivi ja oli tosi ihana nähdä se, että vaikka tämä kivi on ollut tuolla oman kaappini pohjalla ja sopukoissa varmaan jo useamman ajan, niin silti tuossa kivessä näkyi valtavia ihania sateenkaaren heijastuksia, kun sen otin esiin. Eli tavallaan omat kiveni omassa kodossani voivat hyvin, vaikka ne olisivatkin olleet tuolla laatikoissa sisällä. Ja nyt haluaisin hieman mennä tuohon elokuun teemaan ja tosiaan silloin alkuvuodesta sain tälle elokuulle teemaksi onnekkaat sattumat ja sitriini kivi tosiaankin edustaa meille kaiken maailman runsauksia ja kaikissa erilaisissa muodoissa luoksemme tulevia ihania asioita. Ja hetken aikaa tänään, kun hiljennyin tuon sitriinikiven ääreen, niin minulle näytettiin aivan ensimmäisenä tämmöistä kuvaa tämmöisestä isosta, valtavasta kultaisesta maljasta, jota ojennettiin minua kohden. Ja tavallaan se symbolisesti niin kuin kuvastaa sitä valtavaa runsautta, joka meidän eteemme avautuu nyt elokuussa ja tästä elokuusta eteenpäin, koska meillä on hyvin vaikuttavia kuun muutoksia ja erilaisia energiaportteja. Ensimmäinen 8.8. oleva leijonaportti, joka tavallaan antaa semmoisen piikin sille meidän omalle eteenpäin menollemme. Ja tosiaan tämä kultainen malja, jota minulle niinku, tarjottiin, niin se sädehti ja hohti ja sai minut ihan omissa mielikuvissani hykertelemään innoissani tästä asiasta. Ja tämän jälkeen mielikuvani siirtyivät tämmöiseen valtavaan vanhanaikaiseen isoon tanssisalin paviljonkiin ja aikaan, jolloin naisilla oli isot muhkeat alushameet ja peruukit päässään ja miehillä polvisukat ja polviin ulottuvat housut ja siihen asuun liittyvä takki. Ja minulle näytettiin niinku symbolisesti tämmöisiä isoja tanssiaisia ja tuolloin noissa isoissa kultaisissa saleissa tanssittiin tämmöisissä isoissa ringeissä, joissa niinku tanssiparit vaihtoivat koko ajan ja symbolisesti minulle näytettiin näitä miehiä ja miten nämä miehet oli asuiltaan aivan saman tyylisiä kaikkia. Heillä oli jokaisella tämmöiset
naamiot, silmänaamiot niin, että heistä ei oikein erottanut, että minkä näköisiä he oikeasti olivat. Ja tavallaan tämä kertoo nyt tästä elokuun teemasta ja siitä, miten meille ollaan tuomassa meidän elämään nyt hyvin paljon erilaisia kumppaneita, oli kyse sitten yhteistyökumppaneista, uusista ystävistä tai uusista elämänkumppaneista, niin elokuun aikana meillä on mahdollisuus kohdata hyvin paljon erilaisia uusia ihmisiä, jotka voisivat olla omalle kehityksellemme hyödyllisiä, jos vain uskallamme lähteä niiden normaalien totuttujen tapahtumiemme ulkopuolelle ja sieltä omasta tuvastamme ulos. Ja tässä mielikuvassa minulle näytettiin, miten nämä miehet, ei niinkään yleensä naiset, tanssivat näissä kuvioissa eteenpäin, mutta tällä kertaa miehet olivat ne, jotka niinku vaihtoivat paikkaa ja sieltä selkeästikin tuli esiin joku yksi tämmöinen kumppani, joka oli niin kuin kaikista tärkein noista kaikista tanssijoista niin kuin omalle kohdallesi. Mutta heitä oli hyvin vaikea erottaa toisistaan, koska he olivat kaikki aivan täysin samannäköisiä. Ja tämän vuoksi uskonkin, että elokuussa meille tuodaan todella paljon erilaisia vaihtoehtoja omalle kehityksellemme erilaisten ihmisten muodossa niin, että pääsemme kokeilemaan, miltä erilaiset ihmiset tuntuvat työskennellä niin kuin heidän kanssaan. Eli periaatteessa niin kuin tässä tanssissakin, niin kun niissä mielikuvissa nämä miehet olivat ihan samannäköisiä, niin se, miten pystyy tuossa mielikuvassa tunnistamaan juuri ne itselle sopivat vaihtoehdot, niin ne paljastuivat siitä, miten heidän keholiikkeensä sopivat yhteen omien keholiikkeideni kanssa ja miten heidän eleensä kuvastivat niitä omia eleitäni, joita sydämessäni kaipasin ja joista niin sanotusti pidin, kun ne esitettiin itselleni. Ja tapa, millä tuo mies otti minut tanssiin mukaan ja millä tavoin hän ohjasi omaa tanssiani vahvasti ja selkeästi eteenpäin, niin kaikki nämä tällaiset ulkonäön ulkopuoliset asiat antoivat minulle viitteitä siitä, että kuka on juuri tuo oikea henkilö, jonka kanssa mahdollisesti voisin sitten jatkaa tanssiani myöhemmin myös pidempään. Ja tosiaan en puhu ainoastaan nyt uudesta elämänkumppanista, vaan puhun kaikista mahdollisista uusista ihmisistä, jotka tulevat elämääsi nyt tästä elokuusta eteenpäin ja jotka tavalla tai toisella tuovat sinulle näitä kultaisia maljoja eteesi ja tarjoaa sinulle omaan elämääsi uusia vaihtoehtoja ja uusia mahdollisuuksia kehittää omaa itseäsi eteenpäin. Ja tähän liittyen meillä jokaisella on niin sanotusti olemassa oma unelma. Ja tavallaan niin kuin tässä alkuvuoden aikana olenkin ottanut esiin erilaisten koulutusten kautta sen, miten tärkeää on ylläpitää tietynlaisia mielikuvia omassa elämässämme. Ja
ja pitää sitä tietynlaista unelmaa yllä siellä omassa sydämessämme. Ja miten tuo unelma sitten ja tuo tunnetila sieltä sydämestä jakautuu eteenpäin ja miten se houkuttelee sitten oikeanlaisia ihmisiä luoksemme. Ja tällä tavoin, niin kuin olen aikaisemminkin puhunut tämmöisestä sydämen kutsusta, niin se tunnetila, jota ylläpidämme siellä omassa sydämessämme, niin se on se, joka kutsuu niitä oikeita asioita luoksemme. Ja tällä tavoin, varsinkin nyt elokuussa, kun me saadaan näiden leijonaporttien valtava energia käyttöömme, niin kannattaa kiinnittää hyvin tarkasti huomiota siihen, millaisia ajatuksia ylläpidät ja millaisia tunnetiloja ylläpidät omassa sydämessäsi, koska se tuo kaiken sen omaan elämääsi mukaan, mitä vaan siellä sydäntilassasi tällä hetkellä on. Ja tämän vuoksi kutsunkin monesti tätä oman, miten se sanotaan, kutsun tämmöistä niinku oman elämän muokkaamista tämmöisiksi sydämen kutsuksi. Eli lähetämme sieltä omasta sydämestämme käsin näitä kutsuja eteenpäin sitten maailmaan. Ja tämän kutsun myötä sitten meillä on mahdollisuus saada uusia mahdollisuuksia ja uusia ihmisiä elämäämme. Ja tämä elokuu mahdollistaa meille nyt tosiaan valtavissa määrin uusia tilaisuuksia eteemme, ja niin kuin puhun, niin teemana on nämä onnekkaat sattumat, ja meille voidaan jopa symbolisesti ojentaa näiden kultaisten maljojen muodossa sellaisia tarjouksia, joissa meistä voi tuntua, että me emme ole millään tavoin näiden tarjousten arvoisia. Ja haluaisinkin niinku tuoda ehkä esiin nyt tämmöisen ajatuksen siitä itsensä rohkaisemisesta ja siitä, että osaisimme haastaa itseämme tilanteissa, jotka eteemme avautuvat, emmekä antaisi liikaa periksi niille omille peloillemme ja omille vanhoille uskomuksillemme, jotka saattavat tulla sitten esteeksi näiden uusien ihanien mahdollisuuksien edessä, jos emme uskalla sanoa kyllä tuolle kutsulle, joka meidän suuntaan tulee. Ja tämä tarkoittaa yleensä erilaisia mahdollisuuksia osallistua erilaisiin tilaisuuksiin, erilaisia kutsuja erilaisten ihmisten toimesta erilaisiin paikkoihin, mahdollisesti myös erilaisten kokemusten tulemista eteesi ihan semmoisissa tutuissa paikoissa, missä olet tottunut toimimaan tietyllä tavalla, mutta ehkä tällä kertaa sitten edessä onkin uusi haaste ja sinua haastetaan tekemään tuo asia täysin uudella tavalla. Ja nämä kaikki uudet kokemukset ja uudet mahdollisuudet ja uudet tilaisuudet, joita eteesi tuodaan, niin ne ovat sinulle uusia mahdollisuuksia oppia jotain itsestäsi, oppia jotain uutta omista lahjoistasi ja omista kyvyistäsi. Joten suosittelin avaamaan oman sydämenne avoimeksi näiden tilaisuuksien eteen tullessa sen sijaan, että kääntäisitte selkänne ja mahdollisesti sitten ette uskaltaisikaan lähteä tähän haasteeseen mukaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että
nyt kun, mulla on täällä pieni muistilappu, eli tämä tarkoittaa sitä, että nyt kun sinulle tuodaan näitä uusia tilaisuuksia eteesi, niin tämä ei ole mitään sellaista, mitä tapahtuisi universumin puolesta, vaan tämä on jotain sellaista, joka tapahtuu nyt juuri sen vuoksi, että olet osannut ylläpitää sitä tietynlaista unelmaa siellä omassa sydämessäsi. Siirrä vähän paikkaa, paistaa suoraan silmään tuo. Ja tavallaan tämä tarkoittaa sitä, että sinä olet kasvamassa. Menen vähän toiseen suuntaan, tuli suoraan toi aurinko. Tarkoittaa sitä, että sinä olet kasvamassa sisältä ulospäin. Eli tosiaan se unelma, jota olet ruokkinut siellä omassa sydämessäsi, niin mitä enemmän olet antanut sille omia ajatuksiasi ja omaa huomiotasi, niin sitä suuremmaksi se on päässyt kasvamaan siellä oman sydämesi sisällä. Ja koska tuo oma sydänalamme ei ole mitenkään riippuvainen tämän meidän oman fyysisen kehomme ulkorajoista, niin tavallaan se, mitä ylläpidämme siellä omassa sydämessämme, niin se jakautuu hyvin vahvasti jo energeettisesti eteenpäin kaikkialle ympärillemme. Ja näin ollen sen oman sisäisen tunteesi kasvun myötä olet päässyt kutsumaan omaan elämääsi nämä uudet tilaisuudet. Ja haluan nyt vielä kerran sanoa tämän, että elämä ei varsinaisesti ole antamassa sinulle mitään lahjoja, vaan sinä itse olet kutsunut nämä tilaisuudet luoksesi. Ja tämän vuoksi on hyvin tärkeää, että uskallat nyt myös vastaanottaa nämä upeat mahdollisuudet, jotka eteesi tuodaan, etkä pelästyisi niitä, koska sinä olet tosiaan itse kutsunut ne omaan elämääsi mukaan. Ja jotta pääsisit tunnistamaan juuri ne oikeat ihmiset ja juuri ne oikeat tilanteet ja tapahtumat, joihin haluat päästä mukaan, niin elokuun intensiivisten energioiden vastaisesti sinua pyydetään hidastamaan vauhtiasi ja tarkkailemaan hieman tarkemmin omaa ympäristöäsi, koska jos olet tehnyt elämästäsi liian kiireistä ja olet laittanut kaikki päiväsi täyteen erilaisia tehtäviä ja toimintoja ja suorituksia, niin saattaa olla, että et huomaa noita hienojakoisia viestejä, joita sinulle koitetaan tuoda nyt elokuun aikana erilaisten ihmisten ja erilaisten tilanteiden muodossa. Eli tavallaan kiire elämässäsi saattaa olla suurin este näiden sydänunelmiesi toteutumiselle, koska tässä kuussa jo näiden kanavoitujen energioiden esiin tuomana meillä on energeettisesti tukenamme kultainen energia, ja toi kultainen energia tarkoittaa aina tekoja, aina konkreettisia asioita, jotka ottavat muodon elämässämme. Ja tämän vuoksi se oma kiire, se oma arkinen kiireemme saattaa tulla esteeksi näille tapahtumille, jos emme havaitse niitä silloin, kun ne tulevat kohdallemme. Joten tämän vuoksi kannattaa hieman hidastaa sitä omaa vauhtia ja tarkkailla varsinkin kaikkia tämmöisiä uusia tilanteita ja uusia ihmisiä, jotka saapuvat elämääsi.
ja tutki rauhassa, että mitä nämä tilanteet ja kohtaamiset saattavat tuoda elämääsi mukaan, jos antaudut niille hieman syvemmin. Ja koska elokuu sisältää nyt hyvin vahvaa leijona-energiaa, niin vaarana voi myös toki olla se, että me ylireagoimme asioihin tai myös se, että me pelästymme liikaa asioita. Eli painottelemme hyvin vahvasti nyt niin kuin erilaisten ääripäitten kanssa ja saattaa olla, että jos joillekin tulee hyvinkin paljon kaikkia ihania tapahtumia vastaan, niin voi olla, että se hieman kuin kihahtaa heillä tukkaan ja sitten se runsaus loppuukin melkein siihen, koska elämä näkee, että tämä asia menee hieman kuin väärinpäin. Mutta tämä kannattaa vain pitää mielessä ja niin kuin muistaa se oma sisäinen tasapaino kaikessa, mitä teemme tämän elokuun aikana. Ja erityisesti se tietynlainen sydän, niin kuin huolehtiminen siitä omasta sydäntilasta ja siitä, että millaisia ajatuksia ja tuntemuksia pidätte siellä omassa sydämessänne yllä, koska ne on nyt niitä asioita, jotka tulevaisuudessa ja tästä hetkestä eteenpäin yhä vahvemmin kutsuvat niitä uusia tilanteita ja uusia kokemuksia ja ihmisiä omaan elämäänne mukaan. Joten pitäkää huolta tästä tunnemaailmasta, tästä omasta unelmien ja maailmasta, mitä täällä omassa sydämessänne pidätte. Ja päästäkää irti kaikista turhista huolista ja kaikista turhista murehtimisista ja erilaisista asioista, joita koitatte itse väkertää eteenpäin. Ja enemmänkin antautukaa nyt tässä elokuussa tälle elämän luonnolliselle rytmille ja menkää sellaisiin paikkoihin, missä ette ole aikaisemmin ollut ja tehkää sellaisia asioita, joita ette ole aikaisemmin tehneet ja puhukaa sellaisten ihmisten kanssa, joiden kanssa ette ole aikaisemmin puhunut. Ja saatat yllättyä, miten paljon voitkaan oppia itsestäsi lisää ja elämästä yleisesti vain ja ainoastaan avautumalla kaikelle sille elämälle, joka tapahtuu ympärilläsi. Mutta tällaisilla elokuun energioilla haluaisin nyt toivottaa teille aivan valtavan ihanaa elokuun jatkoa ja hyödyntäkää tämä valtava leijonaportti, joka avautuu kohta täyteen maksimaaliseen potentiaaliinsa 8.8. Ja sen jälkeen meillä tulee vielä aivan valtava ihana uuden kuun aika ja myös loppukuussa jälleen hyvin vahva täysikuu. Joten elokuu avaa todellisia kultaisia portteja eteemme, jos vain uskallamme astua niistä läpi. Joten ei muuta kuin aivan ihania elokuun hetkiä teille omaan elämäänne ja laittakaa ihmeessä tähän videon alapuolelle kommenttejanne. Olisi aivan ihana kuulla, miten teidän elokuu on lähtenyt käyntiin ja mitä kaikkia mahdollisia tapahtumia omassa elämässänne on elokuun myötä tapahtunut. Muistakaa kuunnella hyvin tarkasti sitä omaa intuitiotanne. Kuunnelkaa kaikkia niitä viestejä, mitä tunnette ja koette muiden ihmisten kanssa. Ja valitkaa näiden tunteidenne perusteella se, mihin haluatte tässä kuussa lähteä mukaan. Ei muuta kuin oikein mahtavaa runsauden täyttämää elokuuta kaikille ja nähdään taas seuraavien videoiden myötä. Moikka!